Tosi TV, en kommentoi. Psykoterapia, en kommentoi. Juhannus, en kommentoi. Opera, en kommentoi. Orgasmi, en kommentoi. Hemahes, en kommentoi. Siniristi, en kommentoi. Ikea, en kommentoi. Hipsteri, en kommentoi. Poliisi, en kommentoi. Perisutti, en kommentoi. Korani, en kommentoi. Big Mac Jeesus armeija, hyvä kaveri. En kommentoi. Laihduta, ootko sä raskaana? Homo hetero. En kommentoi. Neitsien vessassa, saletisti. En kommentoi. Katsotaanpa minni nurkassa, parisitko? Täytyy olla mielipide. Ei saa olla passiivinen. Neitsien vessassa, saletisti. En kommentoi. Katsotaanpa minni nurkassa, parisitko? En kommentoi. Ehkäisy, en kommentoi. Esileikki, en kommentoi. Evoluutio, en kommentoi. Espoo. Ivosoini, en kommentoi. En kommentoi. Superfood, en kommentoi. Mannerheim, en kommentoi. Big Mac Jeesus armeija, hyvä kaveri. En kommentoi. Laihduta, ootko sä raskaana? Homo hetero. En kommentoi. Neitsien vessassa, saletisti. En kommentoi. Katsotaanpa minni nurkassa, parisitko? Täytyy olla mielipide. Ei saa olla passiivinen. Neitsien vessassa, saletisti. En kommentoi. Katsotaanpa minni nurkassa, parisitko? Täytyy olla mielipide. Ei saa olla passiivinen. Täytyy olla mielipide. Ei saa olla passiivinen. En kommentoi. Big Mac